Noin, hyvä. Tulee tuntuu vähän hassulta, kun se laittaa sen pään sinne alas. Noin. Hyvä. Ja siinä samalla lailla sä pystyt, jos sä oot kääntynyt tänne ympyrään poikki, niin siirret vaan kättä sivulle. Se pitäis kääntyä. Hyvä. Sitten taas käsi keskellä. Hyvä. Sitten käännä taas. Noin. Hyvä. Ja sitten taas käsi alas. Hyvä.